Yara on lannoitteiden, teollisuuskemikaalien ja ympäristönsuojelutuotteiden valmistaja. Yaran lannoitteet palvelevat sekä suomalaista että globaalia ruoantuotantoa. Maapallon ruoantarpeen on arvioitu kaksinkertaistuvan vuoteen 2050 mennessä. Tämä tarkoittaa käytännössä sitä, että seuraavan 50 vuoden aikana kulutamme yhtä paljon ruokaa kuin viimeisen 10 000 vuoden aikana yhteensä. Lannoitteita tarvitaan, jotta pienemmillä peltoaloilla pystytään tuottamaan riittävästi elintarvikkeita. Lannoitus on kasvin ravitsemusta. Maassa ei ole luontaisesti riittävästi viljelykasvien tarvitsemia ravinteita, jotta saataisiin laadukas ja riittävä sato. Tässä nähdään, miten yhden ainoan kasviravinteen puute vaikuttaa vehnäkasvustoon. Rikipuute on tämän näköinen. Seuraavassa meillä puuttuu kaalium. Tässä matalassa kasvustossa on fosforin puutosta, typen puute ja viimeisessä kasvustossa kasvilla on käytettävissään kaikki tarvitsemansa ravinteet. Yaran lannoitteet tehdään puhtaista luonnonmineraaleista ja hivenaineista. Kasvu on ravinteiden yhteispeliä ja kasvien tarvitsemat pääravinteet ovat typpi, fosfori, kalium ja rikki. Näiden ravinteiden kemiallisista nimistä tulee Yaran lannoitteissakin käytettävä kutsumanimi NPKS-lannoitteet. Lannoitteissa käytetty fosfori saadaan Yaran omasta kaivoksesta Siilinjärveltä. Lannoitteiden puhtaus on ruoantuotannon lähtökohta, ja täällä louhittu apatiittimalmi on maailman puhtainta. Ketju menee siten, että apatiitista irrotettu fosfori jalostetaan lannoitteiksi, jotka sitten käytetään viljan tuotantoon. Näin me siis teemme täällä konkreettisesti kivestä leipää. Yara Suomi tarjoaa viljelijöille kokonaisratkaisun. Viljelyosaaminen perustuu tutkimukseen. Yara tutkii Suomen kasvilajikkeiden ravinnetarpeet ja suunnittelee sen pohjalta kattavan tuotevalikoiman sekä lajikohtaiset ravinnesuositukset. Yara Suomen tutkimustoiminnan perusta on jo 50 vuoden ajan tutkimusasemana toiminut Kotkaniemen koetila. Siellä tutkitaan ja kehitetään lannoitteita ja viljelysmenetelmiä erityisesti Suomen olosuhteisiin. Kotkaniemen tutkimusasemalla on vuosittain noin 100 yksittäistä kenttäkoetta, joissa on noin 4000 koeruutua. Varhaisimmat kenttäkokeet on jo vuodesta 1966 olleet samalla paikalla. Eli meillä on harvinaisen pitkältä ajaksolta hyvää tutkimustietoa käytettävissä. Kotkaniemi toimii osana Yaran maailmanlaajuista tutkimus- ja tuotekehitystoimintaa. Suomessa voidaan näin hyödyntää myös Yaran kansainvälisten tutkimusten tuloksia. Yara tarjoaa tuotteita kaikkeen viljelyyn, pellolta kasvihuoneeseen ja metsään. Tärkeintä lannoitteissa on laatu ja luotettavuus. Minulle on tärkeää, että lannoitteet ovat hyvälaatuisia. Että kun säkin avaa, niin tietää, mitä sieltä tulee. Että pitoisuudet pitää paikkaansa ja että laatu muutenkin on tasalaatuinen. Silloin se on helppo käyttää. No me ollaan Yarassa hyvin tarkkoja meidän tuotteiden laadusta ja annetaankin tänä päivänä tuotteille sekä puhtaustakuu, laatutakuu että myöskin hiilijalanjälkitakuu. Tämän puhtaustakuun kautta me halutaan turvata se, että lannoitteiden kautta ei peltomaahan kulkeutuisi raskasmetalleja. Laatutakuu puolestaan takaa tuotteiden tasalaatuisuuden, hyvän levitettävyyden ja myöskin varastointikelpoisuuden noin vuoden ajan sen tuotteen valmistuksesta. Ja hiilijalanjälkitakuu on osoituksena tuotteen matalasta hiilijalanjäljestä. No me käytämme paljon karjanlantaa ja on tärkeää löytää karjanlannan kanssa yhteen sopiva lannoite. Ja meille on myöskin tärkeää, että lannoitteissa on hivenaineita. Esimerkiksi seleeni on erittäin tärkeää lehmälle, jotta ne voivat hyvin ja tuottavat hyvin.
Mahdollisimman tarkka, tutkittu ja taloudellinen lannoittaminen on ympäristön etu. Tässä työssä viimeisin kehitysaskel on Yaran kehittämä N-Sensor täsmäviljelyteknologia, joka määrittää traktoriajon aikana ravinteen tarpeen ja annostelee tarvittavan määrän lannoitetta suoraan siihen kohtaan peltoa, josta ravinne puuttuu. Yaran tutkimustoiminta kiteytyy myös kasvikohtaisiksi viljelyohjeiksi ja suosituksiksi. Yaran asiantuntijat ovat viljelijöiden käytettävissä. Lisäksi Yaran farmit.net-sivustolla vierailee päivittäin lähes 20 000 eri käyttäjää, ja viljelijöillä on käytettävissä ilmainen palvelulinja. Siilinjärvellä, Uudessakaupungissa, Harjavallassa ja Kokkolassa sijaitsevat tuotantolaitokset turvaavat lannoitteiden saatavuuden. Lähellä oleva tuotanto mahdollistaa sen, että lannoitteet toimitetaan tehtailta suoraan tiloille ilman välivarastointia. Yara työllistää Suomessa lähes 900 henkilöä. Yhtiön maailmanlaajuiset vientimarkkinat turvaavat suomalaisten tehtaiden tuotantoa ja siten työpaikkojen säilymistä kotimaassa. Kaiken toiminnan lähtökohtana on turvallisuus. Periaatteena on, että turvallisuustyössä vaaditaan aina enemmän kuin mitä viranomaismääräykset edellyttävät. No meidän Yarassa turvallisuus on ykkösasia. Käytännössä meidän työjohtajat tekee säännöllisesti tarkastuskierroksia, jossa käydään systemaattisesti läpi kaikki tuotannon kannalta kriittiset kohteet. Lisäksi työntekijät tekee toisilleen säännöllisesti havainnointikierroksia, jossa havainnoidaan työtehtäviä ja työmenetelmiä, työvälineitä. Perusperiaatteena meillä on, että turvallisuudelta vaaditaan aina enemmän kuin mitä viranomaismääräykset edellyttää, koska onhan tavoitteemme 0 tapaturmaa. Kuten turvallisuustyö, myös tuotantolaitosten kunnossapito perustuu ennakointiin. Tärkeimmissä kohteissa tehdään ennakkohuollot vähintään kuukauden välein. Tehtailla tehdään myös jatkuvaa kehitystyötä päästöjen pienentämiseksi. Esimerkiksi Uudessakaupungissa ja Siilinjärvellä on käytössä Yaran kehittämä katalyyttiteknologia. Se on vähentänyt lannoitevalmistuksen kasvihuonepäästöjä 90% näillä tehtailla. Yaran teollisuudelle tarkoitettuihin tuotteisiin kuuluvat typpikemikaalit, tekniset nitraatit ja erilaiset ympäristön suojeluun käytettävät valmisteet. Yara kuuluu myös kärkitoimittajiin kasvavan kaivosteollisuuden räjähdeaineisiin tarvittavissa nitraateissa. Euroopassa kuolee vuosittain yli 370 000 ihmistä ennenaikaisesti typpioksidi- eli NOx-päästöjen seurauksena. Lisäksi nämä päästöt aiheuttavat otsonin muodostumista, happosadetta ja rehevöitymistä. Nämä pääasiassa teollisuuden ja raskaan liikenteen aiheuttamat päästöt voitaisiin laskea murto-osaan Yaran tarjoamilla ratkaisuilla. Yaran AR1 vähentää typen oksidipäästöjä jopa 80%. Uusissa raskaissa dieselajoneuvoissa käytetään erityistä katalysaattoria, mikä vaatii urealiuoksen, jotta se puhdistaa typen oksidit. Typen oksidit muuttuvat vedeksi ja typeksi harmittomaan muotoon, missä ne esiintyvät luonnossa muutenkin. Yara toimii viljelijöiden, teollisuusasiakkaiden ja omistajien paremman kasvun puolesta. Yara Suomi. Kasvun asiantuntija.